بيلي قطو تاك لاتا بيلي قطو ميكا بيلي قطو تاك Nyt päästä kerran tänne lippulaivaan. On perukymäksi, niin pitkä matka. Tästä matka kyllä, sitä lyhyt matka. Nyt me kohta yöllä ei vielä olla. Tonne päin on jyrkä tällä. Mihin pääsit? Tänne päin yhdellä lipulaivasta. Tää on näin hieno. Tää on muuten vasta valmistunut. Mikä tääkki lukee? Eero Hilvonen. Ootko tehnyt tänne? Ainakin on lukuvia näissä projektissa. Onko tämä valmistunut 2011? Voi ollakin kuulla. 2015-2021. Mistä löytyy ekiteipi täältä? Katsotaan, mistä löytyy. Mikä rihma mä heitin tässä? Joo, rihmahan jossa on. Muista sitten, jos olisi tehdä, niin ei ota niin paljon kuin siellä restoravaanilla, muuten sun pussis veteen. Ja minähän en ala sitä sun puolesta niiden kantamaan, että älä nyt yritä. Mä pääksin tuolta yö. Joo. Kuka on tehnyt tämän lippulaivan? En tiedä. Nyt kerrankin päästiin tänne. Ei vaan. Me päästään toksikin tuonne Rikman yläkertaan. Joo. Mennäänkö me tästä mennään? Joo. Ai tästä vain. Katsotaan mitä on alle myynnissä. Mitä alle myynnissä on täällä? Onko tämä iso rihma tämä? Onko tämä paneelia tämä? No. Onko? On tämä. Onko tämä, tarra? Se on tarralla pantu. Mitä kaikkea täällä on?
mikä oli se port otettu? Oliko täh? Täh ei oo ainakaan. Se on tuolla perällä. Näin harvoin käy, että maali. Maali vahilla. Eli se on toi tuolla. Tällainen kuivinen olisi kyllä hyvä. Mikä täällä näkyy? Aikuisen potkulauta mihin? Eiks tää sitten ole? Onks tää muuten sähköpotkulauta vai oikee? Tavallinen. Joo. Ei kun kyllä tää on lasta, kun tässä on 50 kilon painoraja. Entäs toi? Täällä lukee myös, että lasten. On kaikki nämä lasten tässä? Nähtävästi joo. Ei täälläkään ole aikuista, ne ei oo. Ei taina olla. Haluaisitko vai potkulaa tähän tien? Joo, on. Onko nämä muutkin lähtenä? Jaa, en tiedä. Entäks tämä? Ei ole mitään painorajaa näihin. Mitäs tässä lukee? Temppupotkulauto ja nämä on. Sieltä siinä on kalliimpia, nää on 90. Katsotaas. Mikä painoraja? Katsotaas. Maksimipaino 100 kiloa. Elikkä ois mulle? Ehkä. Mut muista, et se olisi temppupotkulauta, jolla tehdään temppuja. Ja siinä voi muutenkin. Joo. Ei tarvi temppuja, ei tarvi. Mistä me mitä aikuisten potkulauta, ei mistään. Onko muualla? Ei oo.